4. huhtikuuta 1984. Putkipostin mukana tuli vahingossa artikkelin palanen, mikä ei ollut tarkoitettu minun silmilleni. Tuo. Se on joku fiktiosaston leiks. Selvästi kunnon tyttö, kun kantaa tätä punaista nauhaa. Vielä kaukana kotoja! Oletko sä ulkomaalainen agentti? En! Olen niin kiltti! No miksi sinä sitten seuraat minua? Minä rakastan sinua! Toveri Smith, olinkin toivonut mahdollisuutta puhua kanssa. I. V. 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 2 minuutin viha on päättynyt. Voitte palata päivän toimien pariin. Voi rakas, me olemme kuolleet.